No niin, tiellähän on riehumiset menossa. Testataan vähän tota puhelimen kamerata tässä samalla. Mikäs emännän kotjuska se tiellä on? Emäntäkö se tiellä on? Tuossa on Iipone nyt. Joku sanoi, että osta, niin en minä osta Iipone. No emänellä on Iipone. Se on tuo Samsungin, ei kun tuo Huawei rinnalla, niin räklänpaskan kokoinen tuo Iipone. Siinä on nui onneton näette. Sitä ei joutu saatana suurin osa siitä kahtomaan, että sieltä näkyy jo. Tässä puhelimessahan mulla tosiaan niin henkilökohtainen numero on vaan tässä. Ja se mikä nyt ennen oli faninumerona, että sehän on radionkin numero, niin se toimii vaan radionumerona ennen, että ei mulla ole se käytös. Että mulla on ennen vaan se puhelin, se kortti käytös, että nyt minä otin henkilökohtaisen numeron, että mittäpä sitä, kun minä mietin, että ei minun kannata sitä pitää sitä faninumerota semmoista erikseen, sitten kun en minä niissä kerkiä niin paljon juttelemaan ja pitää sitten aikaa olla niihin ja puhua ja viestitellä, että se on vain tosiaan niin ennen radionumerona käytän sitä silloin, kun jos satun pitämään ja näin poispäin. Jotkut laittelee mulle viesti, että soita mulle ja näin, että jotkut ihmiset on laittelut semmoisiakin, että soita, niin ei minä erikseen ruppe kellekään soittelemaan, että eihän se nyt niin päin mene, että minä ruppeen soittelemaan katsojille. Että riittää, kun minä tiedän videot ja katsojat kattoo, ketkä kattoo ne videot ja sillä sipuli. Tai eikä sinä sen kummasempaa tarvitse olla. Ja sitten ja sähköposti voi laatella sitten viestiä, jos haluaa. Ja kyllä minä niihin vastailen ja kaikki viestiä. Tuommoisiin koitan vastailla tulla YouTubessa, mutta soittelemaan minä en kyllä kellekään erikseen ruppa. Että. Tässä on tosiaan ruokarosmo numero 1. Ja tässä on ruokarosmo, leipärosmo 2. Nämä ei aina kaikki leivät pöydältä, jos unohtuu. Minä testasin. Kuvalle yksi, mä pitin kameran, että kuka tällä näitä leivät. Tässä nämä on. Tuo Pamela ei varastele niinkään, mutta nämä. Nämä kaksi sankaria. Sitten tämä mustamurja, niin tämä syöpi kissanin ruuat ja kissan paskat ja kaikki. Tuollahan se on nyt. Nyt on tuolla kissa mökissä. Nyt siinä on semmonen mökki tuossa. Tuommoinen kans tuossa, että mikä vittu tuo onkka, niin se ei aina tiedä se kissa tuohon, kun tuo laitetaan tuo saatana kehikko tuo. Tänä aamuna kävi saatana tekemässä sohvalle kusein. Kusein, niin en tiedä mikä vittu siinä on. 600 euron kissa, niin on kallis kissa täytyy sanoa, 600 euron. Paskoa pitkin sohvia saatana. Tahvo. Hyvää päivää. Sehän on perjantai ja joku sortin köhän se on tuossa iskenyt. Iskenyt päälle, että olo on vähän semmonen vetämätön. Koko viikon oikeastaan ollut, mutta välillä on sillä parempi, mutta nyt se on tuossa. Nyt tuossa loppuviikosta on niinku kääntynyt, että olo on vähän semmonen väsynyt ja heikko. Keuhkosta irrittää semmoista keltaista möniä ja näin välillä tullaan semmoisia yskänpuutkia ja näin poispäin. En tiedä, olisiko joku keuhkoputken tulehos. Onko se liikkeelle joku vitun syksy plussa vai mikä vittu liekkiä, mutta tiedäpä näistä. Meenissäkin kävi tuossa yksi päivänä, ei sitä nyt tullut hevon vittuakaan, että se olo on vaan niin vetämätön ollut, niin teikkaat siinä pitää kuulostella tässä vielä
viikonlopun yli, jos ei alkuviikosta rupea helpottamaan, niin käydä sitten lääkärillä. Että onko siellä joku tulehus, keuhkonpuken tulehus tai mikä vittu liekki? Kylläpä kyllä. Yes, hello everybody! Oi. Yes, hello everybody. I have been sick now. The thing inside me, what's the name? The thing I breathe, the air. What's the name? Yes, my keuhko is sick and I have the after summer coming the influenza. The influenza and it's not good, but I survive. I don't know and I don't care. But I am now home. I am home now and resting here and I wait here when I'm my girlfriend come home from the work and then I maybe little fuck my girlfriend and they say, the old people say that when you fuck the influenza go away. Do you believe that? But now I can't lick the pussy because my girlfriend have a what's the name? I don't remember the name of the thing. It's the when girls have the red thing, blood in the pussy. They have the woman thing. So I can't now lick pussy. If I they come the blood in the mouth and I'll, if I now lick so. I must wait when they go away, the woman thing. But. Hey!